Siinä olisi tän illan kädenjälki. Tämmöinen siis tuli rakennettua mökille. Yllättävän kova työ tämmöisessä kaasugrillissäkin on oikeasti pistää se kasaan. Nyt historiallinen hetki ja testisytytys. Räjähtääkö ketsutteen grillin mukana? Kyllä se siitä. Kuten sanotaan, kohta syödään. On muuten hauska ilmoitus tässä. Tiedä saako selvää videossa. Varoitus. Osa grillin osista voivat olla erittäin kuumia. Pidä lapset sekä vanhukset loitolla grillistä. Kohta syödään.